Tervehdys pitkästä aikaa. Videoiden teossa on ollut nyt aika pitkä tauko, mutta kyllä tuossa kaiken näköisiä melontareissuja ollaan tehty. Tässä nyt kuitenkin viime kesältä bifurkaatiomelonnan kakkososion kooste. Reitti ei ole mikään maailman helpoin, et ei voi kaikille suositella. On aika haasteellisia kohtia, mutta toivottavasti tästä on teille jotain iloa, jos lähdette kyseistä reittiä melomaan. Ensimmäinen 3 kilometrin etappi Kasiniemestä Vesijoen alkuun oli leppoisaa melottavaa. Okei, eli nyt ollaan vesijako saavutettu. Ja nyt silmä kovana kytätään, että missä alkaa bifurkaatioilmiö näkymä. Kuuma on helvetin kuuma. Joo, ensimmäinen varjopaikka oikeastaan tässä viimeiseen 7 kilometriin. Pakko pitää pikkaisen taukoa ja nestettä kuluu, mutta niin täytyykin kulua. Vesijalta tähtäsimme Sumperin jokea kohti. Sieltä tohtailamme kautta Välijoelle. Joo, tämmösiä vois aina. Oliks tää mitään koskee tulos muuten? Mitä? Tuliks tässä koskee, kun näyttää, että mennään aika kovaa jo. Virta on hyvä, juu. Niin. Myllyjärven rannalta löytyi yleinen retkeilypaikka, jossa oli hyvä pitää ruokatauko. Missä se bolognese on tää? Lämpötisin lihapullat yhtään. No vähän ehkä. Tää oli kylmä. No ehkä vähän.
Okei. Matka jatkui Miestämän halki Veijoniemen tielle asti. Siirtymä Alajärvelle oli reissun pisin siirtymä tietä pitkin. Sen verta matkaa tuli, että melkein kannattaa autokuljetus tuohon väliin hankkia. Ympyrää vetänyt. Tarposen ja Ruokolammen yhdistävä joki oli paikoin haasteellinen. Joissa on pahoja koskia, jotka on käytännössä pakko kiertää, ja joista pois pääseminen on välillä aika työlästä. Samoin siellä välillä joutuu pitkiä matkoja pellon laitaa pitkin vetää kajakkia. Se kieltämättä hyttisten syödessä oli aika raskas. Tuo nyt ei vaan sattus mitä. Viimeisten järvien ylittäminen ei vaadi mitään erikoisempia ponnisteluita. Ikävää on, että jos haluaisi yöpyä, niin teltalle on mahdoton rannoilta paikkaa löytää. Reittiä ei voi kaikille suositella. Sen verta haasteellisia varsinkin noin osa siirtymistä on. Matkaa kertyi yhteensä noin 70 kilsaa 3 päivässä, niin se kertoo jotain, että parhaillaan 1 päivässä pystyy tuon saman matkan menemään, mitä tuolla nyt meni 3 päivää tuhrattiin. Mutta reittinä kyllä mielenkiintoinen.